Joo. En mä tiedä, pitää katsoa, mitä ne on merkannut. On. Tulee vähän pitkä uppaus, mutta ei se mitään. Mä otan koko hijackeri pätkän täältä talteen. Silleen, että mulla on scoreboardi koko ajan auki tässä ja sit näkyy, jos ne leftaa, että tossa vaan yhtäkkiä. Miksi sä merkkasit muuten? Merkkasit sen peli? Voi vittu, no kun ois pitänyt merkkaa se, että ne leftas niinku kesken peli. No vittu, siitä on parempi hyöty siitä, kun... Nyt tulee pitkä video.